Hevolta Boysen Girlsit ja mikä meininki. Tää on ihan jees. Just tässä tankattiin auto. Ja June lähti tuolta mäkistä hakee vähän safkaa. Tos itseasiassa Junenkin tulee kohti Ineä. Kuvataan sitä kohta. Me ollaan menossa kedeen. No. Äijä ei näy sieltä, sun pitää vähän tänne näin. Sä oot tosta ikkunasta noin femmat, kun mä voin tehdä kameraa kääntää, kun se on nyt niin timanttisessa kupistoissa noin. Mut ei mitään, mennään skerbuttaa tänään vettä runsaasti mukaan, kun on sen verran hottipäivä. Mennään tuohon Niittariparkkiin ja käydään sen jälkeen vähän ehkä jossain spoteilla ja tsekataan vähän, mitä päivä tuo tullessaan. Käännetäänkö Junea? Käännetään. Katsotaan sitä. Mitäs June? Eurojuusto. God damn, let's roll. Kyllä. Pitäis tehdä. Mitä mieltä mä oon mistä? Tuntis kedeystä ja sit spotiles kede. Hollanaa. Kerkis meitä siis switchcruksi asti tunnis. Coachi paikalla. Okei. Tsekataan. Ai. Tosta kuukas tommonen. Noin ja sieltä. Noin. Tää on kukas aika tyhjää täynnä. Kyllä. Tää onko semmonen aavikko? Tää on sen verran lämmin päivä tänään, niin jengi on mennyt sinne beachille ottaa sitä brunaa ja bisonia ja vettä ja limonaadia, ties mitä. Sanois alusta asti, mitä sä ei vetää? Peitsi reiliin, sitten switchat ja 25 on ollut. Alright. Semmosta tunnus, sä voit sit vetää ehkä niinku tällasen, tiedätkö? Joo. Tosta. Siitä vai meidän tonne noin, tiedätkö? Joo. I got this. Ja tulee. Let's do this. Wizardness. Let's do this. Oho, oli pakko käydä Lidlistä hakea. Täällä kuukas pärjää ilma juomaa tämmösiä heiltä. Mennyt jo kuukas pari litraa tänään. Ihan shittien kuukas. Sen verran aurinko porrattuna. Tuli vähän tuo parkin väännetty liian pitkään. Vähän. Joo, siellä tuli. 2 tuntia. joo, tällaista se on. Oli sen verran soijaskin, piti ihan paitakin vaihtaa. Tossa käytiin Lidlissä hakea vähän juotavaa ja vähän purtavaa ja tommosta. Käydään tsekkaa tässä yksi spotti nytte. Ja sittenkin varmaan hirveästi muut tänään enää keritä. Tässä on mennyt jo aikaa sen verran, mutta käydään siis spotti ainakin tsekkaa, siellä saadaan jotain pikku ujoa kriipin tynkää. Noi. Joo. Vittu toi kriipi. Mennään söpö. Joo. Mä vedettiin tämmönen pikku leidike täält näin. June laittoi siihen pikku ujot waxit. Otetaan jonkin sorti klippi tähän.
Ollala, aikamoista settiä. Tänään on tämmönen vähän tämmönen ihmepäivä. Parkkipäivä ja eikä tiedetty mitä tässä pitäisi tehdä ja tää on kuukas kundit. Kundeo on pizzataukos ja se on oikein. Ähä, moro. Joo. Mut ei siinä kuukas. Sano Junas säkin jotain kun äijä hengailee täällä. Onko mitä sanottavaa? Se oli hyvä päivä, me liikaa. Kerettiin liian pitkään parkille, kaikki voimat meni siihen, että täällä spoteille oli ihan poikki. Joo, se on totta. Joo, sanon vaan. Kesäpäivä käytetty hyvin. Joo, no niin. Juno on aina niin positiivinen kuulee, että vai ihan sillä, että kadee, mitä ei voi olla positiivinen aina. Mut ei siinä mitään, se on hyvä ominaisuus. Mut ei kai siinä. Näillä mennään ja näin seuraavassa videossa.